No niin, pitkästä aikaa aletaan tekemään videota. Lähdetään tänään aukaisemaan yhteistyössä VKC Kartsin kanssa niin SPA 2425 laatikko. Ekana käydään vähän noita kortteja, mitä ollaan tässä hommailtu, niin siinä on VKC Breakista saatu Hudsonin Lane nimmarilla. Suosittelen jokaiselle lähtee siihen breikkeihin mukaan ja ostaa bokseja. Se nousi sieltä. Sitten tietenkin omia pedarteja, mitä on tässä keräily. Ajattelin laittaa. Tää lähtee greidaukseen. Erittäin hyvä kuntone. Sitten tietenkin ihan ensimmäinen laatikko, minkä mä oon ostanut, niin tuli tämä. Niin Aston Matthewsin kortti, niin sen takia tämä on täällä. Sitten on vähän pedartia. Tää lähtee kans greidaukseen Becketille. Sitten tämän nyt on kaikki nähnyt, mutta ajattelin uusille seuraajille. Sitten on ihan kans pedarti. Ei lähe. Tää lähtee varmaan myyntiin. Siinä on Rookiesi pedarti. Valo on vähän huono, mutta ei haittaa. Ja 1/1 Aston Knight. Eikö Matthew Knight siis, anteeksi. Siinä on kyllä. Yes. Lähdetäänpä aukaisemaan laatikkoa. Ja täältähän me ei oteta pedarteja, vaan me otetaan täältä Celebrinia tai Hudsonia. Minttukovikin voi tulla, mutta lähdetään mielellään aukaisee. Sen verran voi sanoa tässä yhteistyössä VKC Kartsin kanssa, että voin sanoa, että boksit tulee nopeaa ovelle. Ei mitään. Ja nythän me ei lähdetä muuta kuin etsimään Hudsonia tai Celebrinia. Ja sieltähän se tulee. Katsotaan muuten tuo boksinumero, koska aikuisten oikeesti niin on ihan hyvä katsoa, että muistetaan sen. Siellä on boksinumero. Laitetaan se sinne. Ei mitään. Aloitellaan ekasta pussista. Ja 2 nimmaria taisi olla varmaa. Katsotaan mitä sieltä tulee. Siellähän näyttää olevan jotakin punaista heti. Jaha. Siellä näyttää olevan jotakin. Otetaan nämä normit täältä. Nylanderi ja... Joo. Makari. Ja mitä siellä on? Uturevats Villalalta. Okei. Noin, Makari oli siellä. Ei tullut nimmaria ekasta. Näytetään, onko se seuraavaa pussia. Ja nyt sieltä se Celebrine Futurevatsi, niin olisi ihan jees. Jossi, Ovechkini, Korchinski, Kopitar ja Kemppi. Oho, Holofoil, Chara Bulldog, St. Louis Blues ja William Nylanderin Limitetti ja Peter Maselski. Noin. Mikä tää on? SP Holofoil. Oliko tää, että näitä oli 1 per case? No ei mitään. Se lähtee pussiin. Näytetään nuo
Vähän paremmat kortit tonne sivuun. Ja seuraava pussi. Kyllä se Celebriini saisi tulla sieltä. En laittais hanttiin, vaikka Hudsonikin tulisi. Sorokkini, Tavaresi, Mäki Jeesus, Jesper Wallstedt Focus, Freshman Focus ja mikä sieltä tulee, Queen Hukkesi, SP. Samuel Ersson Limited. Ja Kinnoni, Taktukki ja Bailfield. Ei ole vielä yhtään nimmaria tullut, vaikka pitäisi tulla, niin ei mitään. Katsotaan. Sieltähän se tulee Futurevatsi Celebriini, niin se olisi aika näytti tonnin hinnoissa oleva. Siellä on joku Mikko Rantanen. Sosduan. Löytyy sieltä. Joko on nimmari. Limited Alestenska. Okei. Lindgrenia ja Larkkinia ja Peniers. Ei ole vielä yhtään nimmaria tullut, mutta ei haittaa, ihan hyvin näinkin, että menee tuonne viimeiseen, ne on nimmarit, niin porukka on vähän kiinnostunut. Joo, mä oon nyt kiinnostunut tuosta kreidauksesta tosi paljon. Mä oon nyt päättänyt, että mulla ei tule yhtään pedartia ilman, että ne on PSA 10 tai Beckettiä, niin katsotaan. Pari on jo saanut hommattua. Mulla on se Canvasin pedarti Young Guns, niin PSA 10, että se on nyt tulossa kotiin jo. Kelleri. Ja alkaako nyt tulee nimmareita? Andrei Svetnikovi. Ja mikä siellä? Jason Robensoni. Granlundi ja Travis Connex. Jaha, aika nätisti tuonne viimeisiin pusseihin lähti nuo nimmarit. Sehän tarkoittaa sitä, että siellä Hudsoni tai Celebriini tulossa. Itse jotenkin sitä Hudsonista tykkää paljon enemmän, niin olisi aivan mahtava, jos se tulisi siitä se Futurevatsi. Yes. Kopitari, Nelson, Towns ja... Oho, mikä? Onko siellä musta? Otetaan pois nuo normi. Mikä siellä on? Adam Fantilli. En tiedä mikä toi on. Nyt on joku musta. Eikä se mustaa. Limitetti. Freshman Focus ja tuo New York Rangers on. Oho. Oi, nätti. 99 Go Rangers Johnny Brodzinski. Aika nätti SP. Joo. Ei paha. Se lähtee pussiin. Mä en nyt noita pusseja laittanut tuohon ollenkaan, niin mä laitan sitten, kun
video on loppu, niin laitan nuo pusseihin, mutta aika jees, ei tuo pahaa ole. Siinä on eka nimmari. Ja nyt vielä se Uturvatsi. Crosby, Johnsoni, McDavid ja Brian Sen ja Roy. Snyderi, Svetnikov ja Letang. Aika kovaa, yllättävän kovaa tuo. 99, pakko katsoa. On kyllä hyvässä kunnossakin. Aivan nätti. Go Rangers, nätti tuolla. Joo. Tää oli kiva. Kiva yllätys niin sanotusti. Tätä vielä on pari pussia. 3 pussia jäljellä tämän jälkeen. Eikö 2 pussia tämän jälkeen. Toista nimmaria ootellaan. Nyt se Hudsoni tai Kelebriini sieltä. Niin. Pedarti. Ja tää on hauska, niin aina tulee Bostonin maalivahti tämän jälkeen. Kattokaa. Ja sieltä. Tää on jotenkin jännä, että nuo on aina samassa pakassa. Mä oon nähnyt monta avausta, niin joka ikinen kerta Pedarti eka ja Sveimani toka. Hello pakki. FX. Ja joko alkaa olla nimmaria. Hurricane Scott. Morrow. Siellä on Carsoni, Petterssoni, Evangers. Katsotaan mikä siellä on. Jack. Otasputchuk. Okei. Itellä ei kyllä sano nuo mitään. Ei ole vielä toista nimmaria tullut. Nyt jännä. Mut joo, ton on, en tiedä ootteko te huomannut, mutta mä oon huomannut, niin joka ikinen kerta niin aina on eka Pedarti ja sitten on Bostonin Sveimani. Kutserovi, Oliveri, Draisaitteli, Logan Stankov, level 3, okei. Sitten voi jonkun euro saada, jos haluaa myyä. Sitten otetaan nuo normit, Carsoni, Peprika, Conori ja Ottingeri. Tuleeko täältä nyt se Wuterfats-nimmari? Ei tullut vielä. Jack Human ja onko siinä? Ei. Alexei Protos ja Limited Edis. Tuleeko viimeistä pussista nimmari? Oho. Vai oliko tuo sitten, että toi holofoil vähän niinku söi sen? En tiedä. Mielenkiintoinen nähdään. Mun mielestä 3 niitä pitäisi olla. Eikö 2 pitäisi olla? McTavish, Hissieri, Hellopakki. No niin, siellä se on. Noan, Uturevats, Noan Philip. Okei. No ei sekään paha ole. Liam O'Grady ja siitä tuli Jetti ja Tsekrasi ja Rusti. Mut joo, tää on ihan mielenkiintoinen, pakko sanoa. En laita pahasta. Ihan siisti tuo Go Rangers. Aika hauska. Ihan jees. Ja sitten tietenkin tuli taun kanssa holofoils. Mä en tiedä, että mun mielestä nämä on niinku 1 per laatikko. En oo ihan 100 varma. Mut joo, eipä mitään. Pitkästä aikaa videota. Katsotaan mitä saadaan tehtyä lisää. Jes, ei mitään. Minäpä kiitän ja jatketaan seuraavalla videolla. Kiitoksia.